112 puhelu, jossa lapsenvahti kadotti vahdittavan lapsen piiloleikissä. Hätäkeskus. Mä olen lapsenvahtina yhdessä perheessä ja mun vastuulla oleva lapsi on kadonnut. Ota rauhallisesti. Kerro osoitteesi ensimmäiseksi. Okei. Kerro nyt tarkalleen, mitä on oikein tapahtunut. Kuten mä kerroin, mä olin lapsenvahtina tässä yhdessä perheessä ja minä ja Elias päätettiin leikkiä piilosta. Nyt on kulunut 3 tuntia ja mä en ole vieläkään löytänyt häntä. Mä en löydä häntä. Oletko varma, että olet katsonut koko talon läpi? Joo. Hän ei ole mikään normaali lapsikaan. Hän käy taikuudenkerhossa. Mitä tarkoitat? Hän opettelee siinä kerrassa taikatemppuja. Hän näytti minulle hänen oppimia taikatemppuja. Minkälaisia? No, hän korotti sormensa ja tarkoina, että hän korotti ne oikeasti. Ihan kuin hänen sormensa olisi amputoitu. Hän söi myös kolikoita. Oletko etsinyt häntä ulkoa? Sinä et ymmärrä. Viime viikolla hän pystynyt valitsemaan kortin ja sitten tämän jälkeen minun suusta lensi ulos lintu. Hän ei edes omista lintua. Mistä tämä lintu edes ilmestyi? Mulla menee järki. Okei. Hänen vanhempansa ajoivat juuri tämän talon pihalle. Eikä he tietävät, missä hän piileskelee. Mä tuun niin saamaan huudot niskolle. Vittu. Isä meidän, joka olet taivaissa. Pyydettä polkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun. Tadaa! Surprise, motherfucker! Mitä vittua, Elias? Anteeksi? Olitko sinä vittu pakastimessa? Kuinka sinä edes pystyt hengittämään siellä näin kauan? Se oli illuusiota. Tule tänne senkin kusipaa kakara. Mä sulle vittu illuusiot näytän.